Muistatko sinä, että Vaasa on toiminut Suomen pääkaupunkina 1900-luvun alkupuoliskolla? Suomen energisimmässä ja aurinkoisimmassa kaupungissa Vaasassa paistaa aurinko noin 1900 tuntia vuodessa, joka tarkoittaa karkeasti joka toista päivää. Vaasassa matka taittuu helposti ja ympäristöystävällisesti pyörällä tai kävellen paikasta toiseen. Kaunis vanha arkkitehtuuri yhdistyy mereen sekä moderniin ympäristöön. Rantatiet ja pyöräreitit ovat oiva keino pistää aivot narikkaan ja nauttia näkymästä. Merenkurkun saaristo on koskemattoman luontonsa vuoksi valittu Unescon maailmanperintökohteeksi ja alueella onkin mainiot mahdollisuudet veneilyyn ja vesiurheiluun. Vaasan seutu on Pohjoismaiden suurin energiaosaamisen keskittymä, joka työllistää 10 000 ihmistä. Seudulla on noin 120 energia-alan yritystä, joista suuria työnantajia ovat muun muassa ABB, Wärtsilä ja Sitek. Suomen energiaviennistä 12% tuotetaan Vaasassa ja se lukeutuu näin Suomen vientivetoisten teollisuuskaupunkien kärkeen. Kasvava energiantarve ja Kioton ilmastosopimuksessa sovitut kasvihuonekaasujen päästövähennykset vaativat ponnisteluja energia-alalla, joka jätteiden ohella on suurin kasvihuonekaasujen tuottaja. Uusiutuva energia, eli esimerkiksi tuuli, vesi ja aurinko, on tärkeässä roolissa päästövähennyksiä tavoiteltaessa. Vaasa on yksi Suomen suurimmista opiskelijakaupungeista. 7 korkeakouluyksikössä on yhteensä 12 000 opiskelijaa ja opetustakin saa 3 eri kielellä. Energia-ala näkyy myös opintotarjonnassa, joka löytyy sekä ammattikorkea- että yliopistotasolla. Vaasassa työllisyys on maan paras ja erilaista työtä löytyy jos jonkinmoiselle osaajalle. Suurimpina työllistäjinä ovat energia, metalli sekä kaupan ala. Paikallisten mukaan edes 90-luvulla vellonut lama ei vaikuttanut vahvasti Vaasassa. Tämä aurinkoinen Vaasa, puhdas luonto ja sitten kaikkein parasta on se, että täällä on tosi hyvä työllisyys ja tänne kannattaa koulutettujen ihmisten pyrkiä.